PAMiin valitaan uudet edustajat hoitamaan jäsenten asiaa. Minkälaisen edustajan sinä haluaisit PAMiin edustajista? Semmoisen räväkän ja eloisan ja rohkean ihmisen, joka on tietenkin, jolla on tietoa asioista ja uskaltaa tuoda niitä mielipiteitä esille. Mitä asioita liiton pitäisi hoitaa seuraavalla kaudella? No, työehtosopimushan se on semmoinen mielestäni tärkeä asia tässä, että myös vähän enemmän kuunnella nuoria siinä, kun ruvetaan miettimään niitä työehtosopimusasioita sinne uudelle neuvottelukierrokselle. Kerro mulle yksi esimerkki. No, palkkahan se on meillä nuorilla se semmoinen, joka herättää keskustelua. Että enemmän palkkaa. Ellen Helo, olet tullut pitkään PAMin edustajistossa. Mikä sai sinut ryhtymään edustajiston jäseneksi? Oikeuksien puolustaminen ja vääryyden kokeminen, että ei aina voi kaikkea hyväksyä, mitä työnantajat tekee. Että, ja yhteisestihän näitä asioita hoidetaan, niin tämä tuntui luontevalta kanavalta lähteä liitohallintoon mukaan, kun kerran kannatustakin aikoinaan oli. Mitä edustajistossa voi tehdä? Ennen kaikkea puhua, tuoda terveisiä sieltä työpaikoilta. Joskus edustajistojäsenet sanoo, että ei hän voi siellä puhua, kun hänen asiat on niin pieniä. Niitä kun tuo yhteiseen saliin, niin useasti huomataan, että ne onkin niitä samoja pieniä asioita ja niistä kertyy isoja asioita. Ja sitten niitä viiää edelleen työstettäväksi ja neuvottelupöytiin ja sitä kautta niitä asioita saadaan parannettua. Mitä hyvää PAMi sai aikaan tällä edellisellä edustajistokaudella? Ja viime kaudellahan me saatiin palkkoja hilattua korkeammalle ja sitten saatiin maksullinen äitiysvapaa. Ja 6 tunnin työpäivä on 2 kahvitaukoa. Ja sitten myös se, että ei ole enää sitten yli 9 päivän työputkia. Eli 9 päivää on se maksimi, mitä tehdään sitten. Kun PAMi perustettiin, niin meidän tahtotila oli se, että pystytään toimimaan yhdessä ja saadaan semmoinen saumaton iso liitto, missä on yksityisen puolen palvelualat laajasta laitaa, ja yhtenä tavoitteena oli siivoojien palkkatason nostaminen. Se on sitten saatu tänä viime syksynä puihin se, että tehtiin tämmöinen pitkän tähtäimen suunnitelma siitä, ja se on myös semmoinen aika iso asia. Mitä sinä haluat uusilta edustajilta? Ainakin sitä, että tulevassa edustajistossa olisi enemmän nuoria, ja heillä on niitä rohkeita mielipiteitä sitten ja paljon uusia ideoita. Toki asiat on nyttenkin jo hyvin, mutta aina kaivataan sitä uutta verta. Miten yksittäisen PAMilaisen näin? Ei se ainakaan se yksi hautominen siellä työpaikalla niitä asioita vie yhtään eteenpäin. Että kun ne pitää niin kuin julki puhua, äänestää niitä omia ehdokkaita, jotka tietää ja tuntee, että ne on niin kuin minun alalla tai minulle sopivia ehdokkaita. Ja se on ihan tärkeä, jos ei sinne saa semmoisia ihmisiä, ketä tuntee ja tietää, niin mitäs kautta sitä sitten puhuu. Vieraalle on paljon vaikeampi puhua kuin sille edes puoltutulle.